Minä olen Genevieve. Valmistuin näyttelijäksi Pariisin teatterikorkeakoulusta ja sain heti töitä Pariisista TV4:ltä. Olin töissä televisiosarjassa 10 vuotta. Sitten hain töitä Hollywoodista. Spielbergin, James Bond-elokuvasta. En saanut paikkaa. Jouduin työttömäksi ja olin työttömänä 5 vuotta. Nyt olen töissä Suomessa musiikkifirmassa sihteerinä. En pidä työstäni, olen näyttelijä. Tulevaisuudessa haluan tehdä suuria elokuvarooleja.